Mitäs teille kuuluu, pienet rakkaat lapset? Mulle kuuluu ainakin tosi hyvää. Mä vietän toiseksi viimeistä viikkoa Vaasassa. Sitten mä pääsen kotiin eikä mun tarvitse tulla enää ikinä tänne. No, kyllä täällä on ihan kivaa ollut, mutta rankkaa. Oikeesti tosi rankkaa. En suosittele teillekään, että menette ikinä hotelliin töihin. No, unohtakaa toi. Mutta niin. Videota ei ole tullut viikkoa, niin mä ajattelin nyt kuvata jonkunmoista settiä, ette kyllästy. No, te kyllästyitte varmaan jo, hehe, mutta mä ajattelin kertoa tänään asioista, mitkä mua harmittaa. Joko erittäin vähän tai erittäin paljon. Mutta yksi, mikä liittyy ainakin tähän paikkaan, on se, että niin. Että me ollaan Suomessa. Kyllä, Suomessa. Te ette varmaan tienneet, että me ollaan Suomessa, mutta niin. Miksi täällä ei voida puhua suomea? Ei Ruotsissa tai Englannissakaan puhuta suomea, niin miksi me saada Suomessa puhua suomea? Täälläkin pitäisi puhua jotain enkkua tai ruottia tai jotain muuta vastaavaa paskakieltä. Mä en ymmärrä. Mä ainakin haluan puhua suomea, kun mä kerta täällä Suomessa nyt oon. Ja niin mä puhunkin. Mä en rupea opiskelemaan mitään muuta kieltä sen takia, että mä voin puhua Suomessa ruottia. Wow! Jag älskar svenska. Ei. Mä puhun suomea, piste. Niin. Toinen juttu on se, että mua haukotuttaa suokaa anteeksi. Kauhea väsy. Mutta niin, jatketaan. Mun 10-vuotias kaveri kertoi, että häntä kiusataan koulussa. Sanallisesti, fyysisesti. Miksi? Miksi pitää kiusata? Jumalauta, se on niin vituttavaa. Jos mä voisin muuttaa tässä maailmassa jotain, niin mä muuttaisin sen, että täällä ei kiusattaisi ketään. Se on niin typerää. Miettikää, kuinka moni on tappanut itteensä sen takia, että sitä on kiusattu. Se voi olla teidän mielestä ehkä hauskaa, mutta mun mielestä ei. Eikä pitäisi kyllä olla teidänkään mielestä. Kumpa mä voisin auttaa niitä kiusattuja? Auttakaa tekin parhaanne mukaan. Mun mielestä opettajien pitäisi puuttua siihen kiusaamiseen. Mä muistan, kun mä olin yläasteella, mä menin kertomaan opettajalle, että mua kiusataan, niin opettaja vaan sanoi, mitä sinä teet? Niin, mitä mä teen? Kiusaajien puolella nykyään ollaan, ei kiusattujen. Ja opettajien pitäisi olla puolueettomia. Eipä näköjään oo. Mihinkä tää maailma on menossa? En ymmärrä. Ja sitten seuraava juttu. Nykyajan lapset, ne ei tee muuta kuin pelaa. Siis ne on niinku kasvanut siihen kännykän ääreen. Okei, ei niin, ettei me olla koko ajan kännyköillä, mutta mun mielestä lasten pitäisi leikkiä ulkona tai toisten kanssa eikä räpätä kännykkää.
Mut sille kai ei voida mitään. Harmi. Sitten. Kaikkien pitäisi näyttää samannäköisiltä. Sellaisilta vaaleahiuksisilta, upeaperseisiltä, isotissisiltä akoilta. Ja jätkät näyttää sellaisilta tumman paras. Niin, kai te ymmärrätte varmaan. Mutta mä en ymmärrä. Sitten ne sanoo, toivottavasti te kaikki olette omia itseänne. No niin ne sanoo. Mutta sitten kun kävelee kadulla näin, sitten tulee joku, joka ei näytä samanlaiselta kuin hän. Hyi vittu. Sitten nauretaan perään. Koen tätä niin kuin joka päivä. Eikä sille vaan voi mitään. Ei kai. Mutta olis mukavaa, jos edes yhden päivän aikana kaikki olisi kilttejä toisilla. Kukaan ei puhu paskaa toisista eikä ajattele. No ajatella voi, mutta ei sano ääneen mielellä. Vaikka rehellisyys maan perii, niin silti. Mä voin sanoa, että mä meinasin joskus tappaa itteni sen takia, kun mua kiusattiin. Mä en vaan jaksanut. Mut en mä häpeä sitä, että mä oon erinäköinen kuin ne täydelliset ihmiset siellä. Mä oon ihan tyytyväinen itteen ja rakastan itteeni sellaisena kuin oon. Mut en mä voi sille mitään, että mä en kelpaa kaikille. Sittenpä hän kelpaa. Seuraava juttu. Mennään taas tonne sosiaaliseen mediaan. Tai noihin typeriin sovelluksiin nimeltä Kik Messenger. Ihanaa. No, ei siinä mitään. Ihan mukava sovellus se muuten on, kun voi jutella kaikille, mutta liikaa on liikaa. Mä otan yhden esimerkkitapauksen. Randomi.fi. Hei, antakaa mulle kikkiä. Okei. No, en mä oikein tiedä. En mä oo pervo. No, kai mä sitten voin antaa. No sitten mä annan. Ensimmäinen viesti, mikä häneltä tulee. Kikkelin kuva. Voi vittu. No, sellaista se on. Aina ei voi voittaa. Mutta mikä järki jaella niitä alastonkuvia netissä? Tai mihin siis? Eikö kannattaisi pitää ne ihan omana juttuna? Ei näköjään. Mutta. Mä en nyt pitkästytä teitä enempää. Toivottavasti te ette välitä, vaikka mulla on vähän tällaisia puhevikoja. Mä sönkötän tai jotain. Se on vaan semmoista, enkä mä oo tätä mitenkään harjoitellut etukäteen, sekin voi vähän vaikuttaa. Mutta toivottavasti te piditte silti tästä hienosta videostani. Kiitos, että katsoitte. Hei hei ensi kertaan.